Miten Open Knowledge Roadshow tuli Turkuun? Nissilä Jussi Facebookin kautta kyseli, että löytyykö Turusta tekijöitä tai järjestäjiä tällaisia tai kiinnostusta ylipäätään. Ja vaikka mulla itsellä ei varsinaisesti tästä Open Knowledge-taustaa ole, niin innostun siitä sen verran, että päätin sitten ilmoittautua, että voin tästä nyt ottaa aina ensalkuun pallon ja niin siitä se sitten lähti. Onko Open Knowledge Roadshowsta ollut iloa turkulaisille? On ihan valtavasti iloa. Se ilo tuli jo aamupäivällä, kun päästiin meidän joukkoliikennetyöpajaan ja me jäätiin heti jälkeen aikataulusta, kun syntyi niin vilkasta keskustelua ja tosiaan sellaista innostuneisuutta, mitä niin kuin tavallaan osasin toivoa, mutta en silti uskaltanut ajatella, että käykö niin. Että kyllä on ollut tosi paljon hyötyä. Ehdottomasti tarvitaan tämmöistä, että vielä niin kun saadaan kuulla niitä hyviä kokemuksia pääkaupunkiseudulta ja valtionhallinnosta, niin me inspiroidutaan täällä alueellamme niistä. Mitä avoimella tiedolla on tehty Turun seudulla? No, Turun seudulla siinä on kauhean vähän vielä esimerkkejä, sen takia me ollaan täällä tänään, mutta että tänään on ideoitu yhtä ja toista ja me nähdään ihan selkeitä semmoisia mahdollisuuksia. Yksi semmoinen iso mahdollisuus liittyy Turun seudun joukkoliikenteen järjestämiseen, että kun se järjestetään uudestaan, niin mun mielestä on ihan älytöntä veronmaksajien rahoilla maksattaa kaiken näköisiä web-palveluita sun muita reittioppaita, että siinäkin on jollekin niin kuin tienaamisen mahdollisuus, kunhan aikataululla saadaan avoimeksi. Miten avoin tieto tulee vaikuttamaan Turun alueella tulevaisuudessa? Aluekehityksen näkökulmasta niin se varmasti tulee näkyyn uutena liiketoimintana ja mulla on sellainen toive, että kun meidän alueella tämä paikkatieto-osaaminen on niin todella vahvaa, niin jotenkin tämän avoimen datan ja paikkatieto- ja ICT-osaamisen yhdistelmällä meidän alue voisi muodostua ajan myötä jonkinlaiseksi osaamiskeskittymäksi. Miten hommelit etenevät Turussa? Lähdetään lounastreffeillä liikkeelle. Mun ajatus on se, että kerran kuussa lähdetään lounastreffeille ja lähdetään sitten katsomaan, että minkälaista liiketoimintaa ja pöhinää me saadaan täällä aikaiseksi. Miten haluaisit haastaa avoimuudesta kiinnostuneita turkulaisia? Tätä ei ole nyt haaste, vaan mä haluan luvata, että ensi vuonna meidän seudulla keväällä järjestetään uusi hackathon tai mahdollisesti jopa neuvotellaan Apps for Finland-konseptin tuomisesta meidän alueelle vastaavalla tavalla kuin Pirkanmaalla on nyt parhaillaan käynnissä. Alright. Kiitos sulle. Kiitos.